nimenomaan Scotti David Coulthardin jättämän aukon. Aha, ja sitten siellä on Kotsuki Nakajima seinässä. Nakajimalta jää etusiipi. Hieman ennen siltaa. Aika yllättävä. Meni ehkä vaan piirun verran liian leveäksi. Piirun verran kantarin päälle liikaa ja näin. Kohta voi tulla massalta kova aika, jos ei siellä keltaiset liput heilu. Nimittäin nyt pehmeämmillä renkailla